Nelivarvas tässä. Makia iltaa kaikille. Toivottavasti täällä on mukava ja hauska ilta. Mulla on tämän mikin kanssa vähän ongelmia. Tää tahtoo vähän säristä. Mä vähän puhun hiljemmällä äänellä ja pistin sen vähän kauemmas suusta. Tää parta oli särinen syy. Mä kokeilin sen. Vois parankin kyllä taas ajaa. Sitten kun viikon päivät. Mutta hei, nyt mulla ei ole enää 15 minuutin rajoitusta videossa. Niin voitais ottaa ihan kunnon keskusteluaiheita ja nyt voitte oikeasti pistää kunnon aiheita, mistä keskustellaan. Siis kaikkea mukavaa läppää. Kaikkea. Siis joku politiikka. Mä en kyllä osaa puhua politiikasta. Politiikasta saa. Maailmassa jää kolme asiaa henki, kun ydintuho tulee. Torakat. Oho. Yksi. Torakat. Skorpionit ja poliitikot. Kolme asiaa. Vittu. Vaikee, pelikuvana. Mutta kolme asiaa. Poliitikot ei mene yhdessä tuossa. Juu, mutta katsotaanpas uutisia. Meillähän täällä Ollaisissa palot talo. Tuossa maanantaina 21.14 oli palannut. Ainakin uutisten mukaan. Rintamamiestalo 1950-luvulta. Katsotaanpas hieman uutisia. Noin, tuolta noin. Dödi. Noin, mitäs uutisointi meille täällä shallidankaan tänään. Minäpä siirryn tähän kameraan. Mäkin keskityn tuohon vähän paremmin. Ja mulla on lisävalo tuossa päälläni. Niin vähän tekee hauskan näköiseksi tämä video. Noin. Siis katsotaanpas, mitäs kotimaan uutisista löytyy. Salamasade jatkuu aamun saakka. Salamasade. Sataakohan se salamana vai sataako salamat? Suomen kieli on kyllä hauska kieli sinällänsä, kun rupee miettimään näitä salamasade sade sanaa. Salamasalama. No nyt mä niin sanot, sä kaiket. Dödi. Ja Fonecta päivystävä meteorologi Olka Kukkonen ennustaa ukkoskuureen kuitenkin vielä voimistuvan aamu mua kohti. No anteeksi, host meinaa tippu. Rintama pysyttelee pääkemmikisodun yllä aamun asti ja voimistuneen yön aikana, toteaa Kukkonen. Fonectan ensuteiden mukaan, siellä on kirjoitusvere, siellä lukee oikeasti ensuteiden mukaan. Ukkosrintama ulottuu tällä hetkellä etelärannikolta aina Imatran pohjoispuolelle. Eli nyt kaikki siellä Imatran pohjoispuolella. Tonne noin. Ja tuolla ukkoskura-alueella. Ottakaapa videokuva ja pistäkää videovastaukset, että onko kunnon ukoilma. Pitäisikö jo munkin jo säikähtä? Mä oon aina nauttinut ukoilmasta. Mitä kovempaa jyrisee, sitä parempi se on. Mä menen aina ukkosella istumaan ulos. Kattomalla salamat räiskii taivaalla ja valo on ihan sellan makian näköistä. Entin mä aina tykän ukoilmasta, ehkä mä oon vähän omituinen. No, lisää ukon kuureja vaan Suomeen, ukkokuureja. Hei, jos on ukoilmaa, mitkä on akailma? Onko muuten akoilla ilmaa? Okei, toi oli tyhmä kysymys. Akan kuurat. Mitäköhän silloin tulisi? Verta taivalta. Olipas siinä rasistinen lause, mutta joo ei. Mutta mä rupesin miettimään, onko ukon kuurat, eikö pitäisi olla akan kuurat. Salama iski kaapelin kautta varusmiehen kirkkonomalla. Jaha, siellä on solttupajat vähän ottanut virtaa elämään. Salama sytytti kaksi taloa tulee Norimattilas. Oho, siellä on kova meno. Mitäs kaikki täältä löytyy? Olipas huono läppä. Mutta juu, eihän sitä näin puoli 11. Puoli 12 kello on yöllä ja mä kerron teille paskaa läppää. Uimahallin seinä töhrittiin. Melkoinen sääilmiö yllätti järven päässä. Eiköhän meidän pitäisi Suomessa olla jo näihin syysmyrkkyihin tottunutkin. Katsokaa, mulla on hiuksetkin jonkun verran hallinnassa. Eihän siinä mennytkö tulipäivää kammata ne. Noin. Hintetään noin mua pois tosta. Noin. Vähän hankala. Tuo vielä peilikuvan. Näin.
jos mä pitäisin tällaiset kampaukset itselle, niin mä vaan nyt laittoin ne pois silmiltä. Eiks mulla onkin iso ohtaja? Kivan siniset silmät. Vittu, tuo kamera vielä vääristä, niin mukavasti on mun siniset silmät. Vittu, onko mulla oikeesti? Tuo jo pelot, aina mä kiinnitän huomiota omiin silmiin. Onkohan mä itse rakas? Olen! Mä ylpeä siitä, saatana, että on itse rakas. Persettäkin kutittas, pitäis varmaan raapia. Poliisi kaipaa tietoja nimikointien tekijästä. Luetanpas tämä. Aina me autetaan poliisia hädässä. Anteeksi. Mies ottaa korviin, kääntäkää volyymeja pienemmälle. Teillä onko tässä volyyminäppi siellä? No niin, katsotaanpas. Poliisi kaipaa tietoja nimikointien tekijästä. Turun Sanomat. Turun Nättinummessa on töherretty keskiviikon vastaisen yön aikana uimahallin päätösheinää nimikointi, eli tagieja. Mustalla ja hopealla spreimaalilla tehdyt piirrokset olivat 5 metriä kertaa 2 metriä alueella. Samanlaisia takia löytyy myös Impivaaran jalkapallohallin seinästä, uudesta megakupolihallin seinästä, ovista Eskonkanun varrella ja useista työmaaparakeista sekä ainakin 5 sähkökaapista. Poliisi kaipaa havaintoja tekijästä numeron 071-874-6805. Eli siinä oli numero. Soitelkaa sinne. Voitte mennä sen kunhan vaikka kuinka monta kertaa uudestaan, mutta hei. Nyt me otetaan vielä kerran numero. Eli 071-874-6805. Lisätäkö se? Hyvä, saitte. I rap a pay up a pow. Katsotaanpa seuraava uutinen. Joku on takana, pistänyt tageja vähän uimahalle seinään. Tää on nyt mun uimahalle, perkele. Havala pankkiri, todimme tiukasti rahanpesua ja terrorismin rahoittamista. Viera käytti venäläistä halpatyövoimaa 2 potkut. Wow, valtio. Liike kuses. Oh yeah. Perkele tämän mikin kanssa, kun se ei taho pysyä tuossa, missä sen kuuluisi olla. Noin, jospa se nyt ottaisi vielä hyvin sieltä. Nyt ottaisi tuo henki niin pahasti. Nyt luetaan. Iltalehti uutisoi. MTV3. VR käytti venäläistä halpatyövoimaa 2 potkut. VR:n Transpointin johtaja Erik Söderholm ja kansainvälisistä kuorma-autoliikennettä hoitava Transpoint International tuomitusjohtaja Kari Voutinen saivat potkut viime perjantaina. Syyksi arveillaan venäläisen halpatyövoiman hyväksikäyttöä, kertoo 45 minuuttia ohjelman nettisivuillaan. Sori, kun mä luen näitä aina niin nopeasti, mutta koittakaa pysyä perässä. Mä oon nopea lukija. Auto- ja kuljetusalan työntekijäliitto AKT:n laskelmien mukaan VR maksoi Venäjän keikoista kuljettajalle vain parin 3 euron tuntipalkkaa. AKT:n mukaan työehtosopimusta ei noudatettu kesällä eikä syksylläkään. Vaikka VR lupasi korjata asian, 45 minuuttia ohjelman mukaan VR ei ollut innokas maksamaan puuttuvia rahoja takautuvasti venäläisille. Viime viikon tiistaina AKT kävi neuvottelemassa VR:n konserninhallituksen uuden jäsenen Metalliliiton puheenjohtaja Riku Aallon kanssa. Muutama päivää myöhemmin johtajakaksikko sai potkut. VR ei halunnut kommentoida potkujen syyt STT:lle. ILSTTT, eli Ilta-Sanomat uutisoi, Iltalehti uutisoi näin, eli nyt kaikki sinne sivulle, kun näette tänne, niin ettikää tämä, ettikää lukeekaan, jos haluatte lukea itse. Mä en näitä linkitä tänne alle, kun mä menis muuten koko ilta siihen homma. Mitäs muuta paskaa läppää tältä löytyis? Löytyisikö joku, mistä saisi vähän läppää? Tota mitä Facebookissa jaettu. Kolme lentokannetta kääntyi nukkosen takia. Kääntyikö ne ympäri on ihan omaa päätöstä vai kääntyikö ne kapteenit? Te oli huono. No, te joo. Ihan tässä elämä itselläkin vähän piristynyt. Katso nyt, miten paraneeko elämä vielä. Saatte miettiä millä tavalla. Mä oon ilkeä, mä en kerro. Hammaslääkärissä pitäis vaan käydä, kun mä en sinne hammaslääkärissä otanaan mene. Vahvasti taimennettuna, eli vahvasti sammuneena. Voi onnistua, että mut sinne saa, mutta mä varmaan herään se, kun kuuluu se mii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 
psykoottisen paon sieltä. Mä vedän seinien läpi ja mutu vielä vihreäksi ja juoksen sitten vielä seinää pitkiä sitten. Laulettaa Spider-Man tulee ja Batmanit matkii. Tossa ei ollut mitään järkeä. Mä tiedän. Poikabändi Westlife hajoo. No niin, nyt kaikki. Westlife hajoaa. Taas. Eikö se hajonnut joku aika sitten? Eikö se hajonnut jo aikaa sitten? Eikö ne löynyt vasta sen kasaan uudestaan? Nähällä väli. Suomessa on katoamassa 50 000 nuorta. Wow, katon, tiedetään ennakko, että kuinka paljon niitä katoaa. Suomessa on katoamassa 50 000 nuorta. Suomeen on syntymässä 10 000 nuorten kadonnut sukupolvi. Suomessa elää tällä hetkellä liki 50 000 15-29-vuotiaista nuorta, jotka eivät käy koulua tai ole mukana työelämässä. Näillä nuorilla on usein käytynä pelkkä peruskoulu, mikä lisää syrjäytymisen riskiä ennestään. Syrjäytymisen kierteeseen ajaa myös asunnon puute. Pelkän peruskoulun varassa olevien nuoren riski jäädä ulkopuoleksi on lähes kolminkertainen verrattuna ammatillisen keskeisten koulutuksen saaneisiin, sanoi Tilastokeskuksen kehittämispäällikkö Pekka Myrskylä. Vailla koulutus olevan nuoret jäävät helposti kotiin, eristäytyvät ja kadottavat elämänhallintansa. Palvelujärjestelmän suuri ongelma on myös siinä, että syrjäytyneen ja syrjäytymässä olevia nuoria on vaikea tavoittaa. Suomen edelleen juhleissa PISA-menestystä on keskuudessamme entistä vähemmän nuoria aikuisia, joille lukeminen ja kirjoittaminen tuottavat suuria vaikeuksia. Tämä ei koske vain maahanmuuttajien nuoria, toteaa VAMOS-projektipäällikkö Ulla Nord. Nuorten syrjäytymisessä ja pitkäaikaistyöttömyyttä pohditaan Helsingin Diakonissalaitoksen ihmisarvofoorumissa lokakuun 19. ja 20. päivä. Eli mä oon itse kuulun tähän ryhmään. Mä en oo käynyt peruskoulun. Mulla kysyi opiskelut ruotsin kieleen. Mua ei kiinnosta paskan vertaa lähteä lukemaan jotakin vitun ruotsia, mitä ei tarvi saatana vittu muualla kuin saatana noin saatana rantaruottalasten kanssa, kun niin jos niin äitinkieli on se vitun ruotsi, niin saatana ei tarvi opetella eläessään sanakaan suomea. Tätäkö se vitun tasa-arvo? Samalla lailla niiden pitää opetella saatana suomea, kun meidän pitää niiden saatana homopoppikieltä saatana opetella. Anteeksi vaan, tää on mun mielipide, vaikka mun äiti on suomen ruotsalainen. Mä en aio opetella sanakaan. Anteeksi, minä olen opetellut sanan ruotsia, mutta sekin on väärin. Tai lauseen. Ja kinte talar på venska. Siinä on kaikki, mitä minä aion opetella. Mä en aio ruveta puhumaan keskustelemaan kellekään ruotsiksi. Mulla on yksi vitun hailee siitä. Vittu, saatana, tulko ne saatana ruottalaiset opettelemaan suomea. Me opetellaan ruotsia, niin kyllä nekin saa sitten ne saatana rantasuomalaiset. Ruottalaiset saatana opetella suomen kieltä, mun tietääkseni ei niin, jos ne äidinkieli on ruotsi, niin tarvi vittu opetella sanakaan suomea, jos ne ei halua. Eli mä en halua opetella ruotsia, niin eikö tää ole sitten tasa-arvo, eikö mulle pitäisi ihan yhtä lailla sitten luheta työpaikkoja ja opiskelutkin pystyä suorittamaan ilman opettelematta sanakaan ruotsia. Eikö se ole reilua? Ei, ja meillä Suomessa näin. Meillähän verotetaan enemmän loppujen lopuksi köyhiä kuin rikkaita. Koska rikkaat voi aina muuttaa toisen maahan, maksaa verot siellä, asua Suomessa. Olla kato toisen maan kansalainen. Kato, Suomessa on niin mahtava kiertää. Laki. Veronkierto. Tai mä en tiedä, onko tuo mahdollista, mutta niihin se tuntuu menevän. Eli mä en tiedä, kuulun tuohon uutisen ikäryhmään suoraan haarukkaan. Ja mä sanon, syrjäytymisen riski on suuri. Jos mä itse joskus ottaisin niskastakin ja lähtisin tuonne kylille vaan. Ei sitä vittu tulis. Mä oon ite vielä onneksi sentään semmonen, että mä juttelen vittu vaikka kassan jonossa, jos on tarpeeksi tylsä. Yleensä aina kun joutuu jonottamaan. Se on aina mukava vaihtaa kuulumassa, että jonkun ihan uppoudun ihmisen kanssa, joka kattoo suu auki, että kuka vitu hullu tuon, kun se puhuu mulle. Silmät pyöränä. Apua, apua, se on hullu, se puhuu mulle. Olemme suomalaiset oikeesti aivan vitun tuppisuita. Ja siis... Mä juttelen baarissa jollekin. Sannana tiskillä ollessa ytkillä, hei, mitä sulle kuuluu jonottaessa, eihän sinä vittu jaksa tuppisuuna tiskillä odottaa. Saatana, että sä vuoronsa, mietin, että vittu, se on iskemässä, mä apu, homo, homo, ja sit tulee mieleen sitten tytölle, mulla ei oo poikeistava. Mä vaan tervein, mä niinkö tässä juomaan odotellessa ajattelin jutella jollekin, että tarvii niinkö tässä näyttää tyhmältä ja saisinko mä sen mun juoman ja tässä olisi vähän tippiä. Tässä olisi vähän tippiä. Joo.
enemmän mä juttelen siinä vieressä olevalla uppoudulla ihmiselle jollekin. Hei, tarjolla, tarjolla, nyt se vitu juoma. Pitkille se juoma. Nyt vittu se juoma, satana! Oikeesti. Mä enkä ne odottane jostakin asioista, mä tiedän sen. Mutta mitä vitun väliä sit? Mitä? Enkös mä saan ajatella omillaan? No enhän mä sen. Nyt sinun on käytävä täällä ja täällä juostava vähän tänne. Ja sitten juokset tonne, haet sieltä sen yhden paperin ja juokset sitten tonne ja sitten repeet tonne. Ja sitten loppujen lopuksi sä et tarvikaan näitä papereita. Tik, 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 tik. Mä juoksin justiinsa ympäri satana Suomea muutaman paperin takia. Niin, henkilötodistuksen saamiseen tarvitaan henkilöllisyystodistus. Eli miten on mahdollista saada henkilöllisyystodistus? Okei, syntymän jollakin ihmeellä papereilla sun muilla se pitää. Mutta kun niinhän se paperien saamiseen tarvitaan henkilötodistus. Tervetuloa Suomeen. Kuinka henkilöllisyystodistuksen homma henkilöllisyystodistuksen? Almost impossible. Joskus vain nykii. Ja nyt alkaa oikeesti nykii tää Suomen käytäntö. Eli, joo, henkilötodistuksen saamisen mun käsittämykseni tarvitaan todistaa, että kuka sinä olet, mutta tuo henkilöllisyyden todistamiseen tarvitaan henkilöllisyystodistus. Vaikeeta. Herrastettavaa. Pareita polttavaa. Okei, katsotaan vähän vielä uutinen. Katsotaan vielä joku uutinen, jos löytyisi joku paskaläppä. Olisiko täällä huumorialue? Ruokajuoma, kotirakentaminen, uskonto, pokeri, katso, ootko kahjo maailma. Vieraiden haavoja kannattaa olla konkreettista. Mä en aio kahtoa. Nainen pahoinpiteli miehen sen muffineilla. Naiset. Mieskö, nainen kun lyö miestä, niin se ei oo mitään, mutta jos mies lyö takaisin, niin se on heti pahoinpitely. Ja kuulemma, virallisesti nainen ei voi raskata miestä. Tasa-arvo. Vitut. Vitut. Viikon 41 jämät. Jäädytettyjä pokkurina ja märihaavana leiväyksiä hautajaisissa ja vaarallinen seksilelu. Mä en aio lukea tota uutesta, kuulostaa niin pelottavalta. Lesbobari haluaa 11-vuotestaan pojastaan tytön. Lapselle mahdollisuus valita. Vittu, se on 11. Tietenkin se menee mitä vanhemmat haluaa. Eihän sillä ole enää vielä osaa itse päättää sen ikäinen saatana, että haluatko olla poika vai tyttö. Mä haluun mun munat pois, kun mulla on kaksi äitiä, niin mä oisin samanlainen. Enks mä menis tytöstäkin, jos mulla rupee sitten murkkuja ja sä kasvan tissit ja part. What the fuck? Tossa lauseessa oli niin paljon vikkoa. Joo. Kannibaalit on syönyt saksalaisen purjehtia. Ne on löytänyt Hitlerin. Ei. Älä. Vaimo yllätti rysänpältä. Rakastaja ryppäsi ikkunasta. Katso kuvat. Kerrankin näyppää. On sinne varmaan naapurille katsomassa. Kato, sieltä tulee kerrankin nainen. Siellä ei olekaan akkaan naapuriukot panemassa. Tam. Toi oli niin rasistinen. Taas. Ravintolalle naurettiin väärästä syystä. Eikö ne parhaat vitsit tuu väärästä syystä? 300 naista ryhtyi seksilakkoon. Tie saatiin kuntoon. Ja siellä on vaimot mennyt seksilakkoon, ukot ei saanut pillua, niin ne teki työt. No eikö me muutenkin miehet Suomessa tehdä työtä sen takia, että akatan taas meille rahan takia pillu? Sori. Siis rakkauden. Joo, sori. Tuli vähän paskaa. Siis ihan rakkaudestahan ne antaa sitä pimpsaa. Mä oon nyt teille 20 minuuttia puhunut paskaa. Juu, jospa mä toivotan teille jyvä tai muuta iltaa, tai päivää. Tano, mille vitun sote nyt tän videon katot? Ja kaikki, muistakaa. Hymyille, vaikka se ois pakastaa vähän nyt. Ja moi moi.
Terveys Nelivarmas.